No niin joo, eli tässä olisi tällaista videoa niinku omistettu Siskosbroidille. Ollaan näitä avaustaktiikoita katsellut ja nyt synttäripäivän kunniaksi ajattelin kakkulapiolla yrittää avata tätä askia. Mä en kyllä tiedä mitä tästä tulee, mutta yritän nyt parhaamme. Jos tosta... Noin. Ei kyllä, joo. Ops. Ei mulla ole tää taktiikka oikein hallussa. Joo, kakkulapio ei ole mikään paras taktiikka tähän. Sieltä lähti. No niin. Otetaan vähän kädellä vielä. Pistetään. Näin. Yhtä vaikeeta kuin lapsen hakkaaminen. Pistin vielä videon kuvauksen pois. Saadaan jotenkin brutaali asia. Tehdään se sit yhdellä kädellä. No niin, tosta lähtee ja... Olisiko siellä? Sieltä löytyy. Tää testiksi vielä yksi ulos. Siinä. Antaisin arvossanaksi kakkulapiolle sen 1/5. Ei se oikein toiminut.